oman osaamisen näkyväksi tekeminen, artikulaatio, on oikeastaan oppimisen perusta. Siinä lähdetään siitä, että tiedostetaan ongelma, opitaan ja sitten jaetaan se opittu. Eli näkyväksi tekeminen on avainsana, koska emme pysty saamaan apua tuohon oman oppimisen reflektointiin toisilta, jos ei toiset tiedä, missä vaiheessa ollaan menossa, mutta ei myöskään itselle oikeastaan selviä se oman oppimisen tila, jos sitä asiaa ei ole tavallaan tehty näkyväksi. No, tähän artikulaatioon on erittäin monia menetelmiä, tietysti se perinteinen kirjoittaminen. Jokainen meistä tietää, että kun joutuu asiaa kirjoittamaan, niin siinä samalla tulee myöskin tehtyä tilanneanalyysi, mitä oikeasti osaa, missä on puutteet, mitä pitäisi oppia enemmän. Mutta tänä päivänä tuon kirjoittamisen voi tehdä monella tavalla. Voi kirjoittaa wikiä, voi kirjoittaa blogia, kirjoittaa päiväkirjaa, mutta sen asian voi myöskin tehdä näkyväksi tekemällä videon, puhumalla asian, tekemällä posterin tai kirjoittamalla asiat e-portfolioon. Toisaalta tämä tällainen artikulaatio myöskin auttaa siinä, että voi paremmin puolustaa myöskin sitä omaa asiansa. Ja meille erityisesti täällä Suomessa olisi erittäin hyvä opettaa pienestä pitäen tuomaan osaamista näkyviin ja tavallaan esiintymään. Me ollaan vähän ujoja ja me jäädään aika monessa paikassa varjoon. Meille ei ole annettu tällaisia työkaluja, millä päästään näkyviin. Meillä on osaamista paljon, mutta me ei osata tavallaan sitä osaamista me tuotteistaa kertoa toisille, että tätä olemme oppineet. Ja oikeastaan tämä näkyväksi tekeminenkin, tämäkin on enemmän kuin se lopputuote. Se on se prosessi, missä opitaan. Eli työkaluja pitäisi hyödyntää niin, että ei tarvitse käyttää energiaa siinä lopussa näyttääksemme, mitä osataan, vaan koko ajan kerätään sitä tietoa sitä oppimisprosessin ohella. Ja esimerkiksi mobiilityövälineet auttavat sen oman oppimisprosessin näkyväksi tekemistä. Pystytään ottamaan kuvia, äänitteitä, nauhoittamaan keskusteluja. Eli ovat oiva työväline tällaisessa artikulaatiossa. Ja mitä enemmän me opittaisiin myöskin sitä omaa osaamistamme visualisoimaan, piirtämään kuvia, tekemään animaatioita, näihin on tällä hetkellä erittäin paljon työkaluja näissä uusissa tablettilaitteissa. Tähän meidän pitäisi vaan rohkaista sekä itseämme että opiskelijoita. Eli omaa osaamisen näkyväksi tekemistä. Myös tuon oman osaamisen avointa jakamista. Mitä ajattelet siitä, että tuotoksia voidaan laittaa esimerkiksi YouTubeen, jos se on yhdessä sovittu ja sitä kautta esimerkiksi ammatillisella puolella jo tuoda esiin sitä omaa osaamista laajalle yleisölle? Sehän on mitä parhain tapa mainostaa omaa osaamista ja niin moni tekeekin aika rohkeastikin. Siinä täytyy vähän sitten pitää huolta siitä, että ei tuo esille asioita, mitkä voi ehkä omaa osaamista mustamaalata. Sitä on myöskin pidettävä huolta nuorten kanssa, että puhutaan näistä tämmöisistä eettisistä asioista ja miten tuolla internetissä kannattaa näkyä. Oikeastaan tällainen oma osaamisen näkyväksi tekeminen, sehän on koko ajan netti-identiteetin rakentamista. Ja se on tällä hetkellä arvokas taito, jota kannattaa opettaa heti pienestä pitäen. Mitä asioita tuon esille, missä muodossa, koska aika moni on nimenomaan internetin kautta saanut oma osaamisensa niin hyvin näkyviin, että siitä on myöskin hyvän ammatin itsellensä luonut. Tiedon ja taitojen jakamistilanteita voidaan lisätä opiskelijoiden kesken. Voidaan kirjoittaa artikkeleita, suosituksia,
alaan liittyviä koulutusmateriaaleja, tutoriaaleja ja niin edelleen. Innostuin myös siitä, että voisin opiskelija jättää verkkoympäristöön kirjoittamisen sijaan myös puhuttua tekstiä. Kysymyksiä artikulaation kehittämiseen opetuksessa. Miten rohkaisen oppijoita oppimaan toisiltaan, ilmaisemaan ajatuksiaan ja jakamaan osaamistaan? Miten hyödynnän sosiaalisen median välineitä hiljaisen tiedon ja osaamisen näkyväksi tekemisessä? Mitä uusia mahdollisuuksia uudet välineet, esimerkiksi mobiilit ja tabletit, tuovat osaamisen sanoittamiseen?